kaikille. Oikein hyvää iltaa teille ja tervetuloa meidän seuraan tänne. Siis täällä on tosi ihana olla täällä studiossa taas. Siis täällä kymppitonnissa. Ja oikeasti lavasteetkin on aika makeet. Kaikki on siis vireessä ja kunnossa ja kilpailu alkaa ihan kohta. Esitellään meidän kilpailijat ja sitten voitte kilpailla siellä kotona silleen niin kuin silmät kiinni. Ja sitten kilpailijat täällä sitten kilpailee leikkimielisesti, mutta silleen vähän hampaat irvessä. Okei, ja meillä on täällä mukana laulaja, säveltäjä, sanoittaja Irina. Moi. Moi, moi. Mikä heitäks se jonkun tunnarin tähän silleen, niin kuin jonkun laulu biisin? Emmä, heitässä. En mä osaa ollenkaan laulaa, että joku, jotain pokkaa. Niin. Joo. Mitäs muuta kuuluu? No, tosi hyvää kuuluu. Keikkaillut silleen, sä olit äitiyslomalla ja... Joo, mutta on tässä nyt ihan jo tämä vuosi oikeastaan huhtikuusta asti tehty kovasti hommia, sitä levyä ja keikkoja. Joo, hyvä.